Moikka! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me käydään läpi, mitä on mun laukussani, kun mä lähden reissulle, kesälomalle. Ihan miten sen haluaa itse sanoa. Mulla on käytössä tällainen Tommy Hilfigerin miesten osastolta oleva laukku. Tää on niin kun, jos te pistettäis vaakatasoon, niin tää ees niin kun naisille, mutta tää on miesten, kun tää on pystyasennossa. Mutta on tosi, tosi kivan kokoinen laukku. Ja lähdetään käymään läpi, mitä kaikkea mulla mahtuu tänne mukaan, kun mä lähden lomalle. Eli ensimmäisenä tietenkin täällä on puhelin, jota aina tarvitsee. Mulla tulee olla täällä kaikki matkakortit Helsingissä esimerkiksi. Ja iPhonein oma Mapsi, joten se on hyvä juttu olla mukana aina. Sitten mulla on tietenkin mun lompakko, jossa mulla on tällainen todella söpö muumilompakko. Tää on ostettu muumikaupasta. Tää on ihan lemppari siitä, kun tänne mahtuu tähän kohtaan kortteja. Ja sitten tänne toispuolelle mahtuu tämmöiseen läpinäkyvään, niin oma kuva. Kuvakortti, eli mulla on ajokortti. Sitten mulla on täällä tietenkin pikkuraha tai käteisrahapussukka, koska tohon pieneen korttisysteemiin ei se mahdu. Ja mulla on tällainen Haskin päänmallinen lompakko tässä itselläni. Ja siis tää on tosi söpö. Mutta sitten täällä on tällainen sivutasku. Ja siellä mulla on kaksi tällaista Lontoosta ostettua matkakorttiläpyskää. Eli mulla on täällä tän näköisessä matkakortissa tai matkakorttisäilytysläpyskässä, niin mulla on täällä mun Tampereen matkakortti. Tää on ollut kyllä tosi kätevä olla tässä kotelossa tää kortti, koska mä en tykkää oikein niistä, missä ne bussikortit tulee, ne värikkäät kuoret, joten tää on ollut tosi jees. Ja sit mulla on tämmönen Wicardium Leviosa Swish and Flick läpyskä. Ja täällä mulla on Turun Föli-kortti ja sitten täällä on mun Oyster Card ja sit siinä on toi T-Hangin kuva. Koska mä olin Lontoossa, kun mä sain tän kuvan, joten mä halusin pitää sen tuossa Oysterin edessä. Ja mä en oikeesti, jos ei mun Oysteri olisi koko ajan mukana, niin mä hävittäisin sen varmaan saman tien, joten mulla on Turussa tämä ja Tampereella tämä. Mutta nyt koska mä olen liikkumassa kaikkialle, niin mulla on kaikki mukana. Sitten mulla on tää tosiaan tämmönen pieni pussukka, jossa on tavaraa. Mä olen asettanut sen tänne pohjalle silleen, että se täyttää tavallaan puolet tästä laukusta. Ja se on ostettu Lontoosta viime syksynä Primarkista. Ihan tämmönen musta pussukka. Mä tykkään tässä, kun tää on tosi yksinkertainen. Ja tänne mahtuu yllättävän paljon tavaraa, mikä on tosi hieno juttu. Täällä on tämmöstä. Eli ensimmäisenä tää tulee mun kuulokkeet, mitkä mulla on tämmöset Habibluxin kuulokkeet. Nää on tämmöset vähän samanmalliset niinku tuo Apple AirPodsit, ykkönen, kakkonen, mutta mä en silleen tykkää näistä itse, että jos mä kävelen, niin nää ei pysy mulla korvissa. Joten nää on mulle enemmänkin tällaiset matkustuskuulokkeet, kun mä istun paikallaan ja ihmettelen maailmanmenoa, niin siinä kohtaa noi on ihan kivat. Sitten mulla on täällä tämmönen ehdoton valokuvaajan suosikkiväline. Elikkä Apple-kaupasta olen ostanut tällaisen SD-adapteri, missä on Lightning-pää. Ja tonne kun pistää SD-kortin ja sitten tämän tunkee puhelimeen, niin siinä kohtaa sä saat sun kuvat suoraan kortilta sun puhelimeen. Eli sä voit ottaa kameralla kaikki IG-kuvat ja sit vaan siirtää niitä siitä, niitä kuvia, mitä itse haluaa, ja jättää sinne sit kaikki loput ja siirtää ne sit koneelle myöhemmin. Sitten mulla on täällä tietenkin mun kameralaturi, koska mulla on vasta yksi akku tässä, joten se ei tule kestää pitkää aikaa todellakaan koko päivää, jos mä esim. Oon reissussa ja kuvaan blogia tai muuta, niin kameralaturi. Sitten ihan vinkki vitosena haluan teille antaa, eli
kun teillä tulee uusia johtoja, ihan mitä tahansa elektroniikkaa te ostatte ja siinä tulee joku johto mukana, niin siinä on aina tällainen joku tämmönen juttu, millä se pitää tän kiinni, niin nää kannattaa säästää. Ja sit kun sä lähet reissuun, niin sinulla on just tälleen tosi kompaktisti sun johdot mukana, mikä on tosi tosi jees. Ja mä itse tajusin tän jossain kohtaa niin kun ehkä vuoden sisällä, ja tää on oikeesti mullistanut mun maailman koulua. Säästänyt näitä juttuja ja sit kietunut aina kaikki johdot tälleen kiinni. Pussukka on nyt tyhjä. Ja viimeisenä tuotteena niin siellä on tällainen mun Karuba-merkkinen, mikä tää on, muistikorttikotelo. Ja täällä on mun kaikki muistikortit, mitä mä omistan. Eli mulla on tää basically aina mukana, vaikka en mä edes kanna kameraa, mihin tääkään menee. Mutta whatever. Mä nyt kuvailen näihin SD-kortteihin, mitä tässä mulla on 4 kappaletta. Mutta se on nyt tyhjä. Ja tää oli tämmönen kovinkin pikainen video tästä mun laukusta. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Tilaa kanava, jos haluat lisää lifestyle-kontenttia sun feedille. Ja tykkää videosta, jos säkin oot lähdössä nyt lomalle tai olet lomalla. Nähdään ensi videossa. Moi moi! This is what I need. Oh.